hyvää iltaa ja huomenta. Testing sound, 1, 2, 3, testing. Hyvää iltaa kaikki suomalaiset katsojat. Heti kun painoin striimin päälle on jo 10 katsojaa. Seuraamassa ST-bräkettejä, jotka alkavat tässä aivan juuri näillä tienoilla. Laitetaan bräketit tänne striimiin ihmisille katsottavaksi. If you don't happen to be a native Finnish speaker, we are starting our SSF2T bracket. More simple, or more simply, Super Turbo. Moment. Okay, I'll do a quick voice check now, a sound check. This is the first microphone. Hopefully you can hear me well. Doing the second one now. Hopefully you can hear me well. Hopefully. Everything okay with the sound? Just a moment, you have to wait a bit. You have some transition lag here. Should be fine now. This is the second microphone. Testing. 1, 2, 3. Okay, we are in there. So we'll be starting in a minute. You can see the brackets. Maybe I'll update the brackets into the topic of this video, so it'll be more easy to follow. You win! Perfect! If you don't know, we are playing in Helsinki, Red Factory, in the heart of the Finnish capital. We are broadcasting live via Twitch TV. Yes, people do play SF in Finland as well. Hard to believe, but so it is. And actually people do use audio buffers and all the nasty stuff here as well. The plan was to also stream some SF5 matches, but we're experiencing technical difficulties with our machines. Technical difficulties being that someone has stolen all the good GPUs from our PCs and we are running with a poverty setup. So we have to concentrate solely on STs. Super Turboa siis pelataan ihan kohta. Katsotaan, että saa tänne vaikka Dynamite Peten kanssa seuraamaan tätä. Raketit on siinä topikissa ja... Eiköhän me aleta aloittelemaan tässä tilalla. Jos me otetaan vaikka tänne striimiin... Jos Truly eli Dura, Kulakki ja Jasho, niin... Laitetaan Pete selostaa tänne. Pete, sä voit tulla selostaa tänne ja mä pelaan ekan matsin Jasho vastaan. Yes, katsotaan, Brionkin tulee tänne selostelemaan vähän myöhemmin nää meidän ST-vakionaamat.
I doubt our guys will commentate in English. I will mostly be for the Finnish speakers. Suomi sisu perkele. Striimi menee ihan 69 setupilla ja me striimataan suuri osa matseista. Mä lähden etsiin Jashon, meillä on eka matsi. Me aloitellaan. Ja Pete tulee selostaa. No niin, ja oikein hyvää päivää kaikille. ST alkaa ihan justiinsa. Näyttää kyllä vähän siltä, että täällä on leikkaosan tuossa. Eikö ei ruukka, leikkaakaan mitään, ei hätää. It's all good. Hyvät näyttää. Pete tässä mikin päässä. Kohta alkaa Gulag vastaan Jashoa. Kuva se ilmaantuu tänne jostain. Meillä on kans pieni tuoliongelma, ei meillä ei riitä tuolit tällä hetkellä. Mitäs meillä on kokonaiset 7 katsojaa, sehän on hyvä alku. Mm-hmm. Juu, pientä venailua tässä. Tuoli on löydetty. Pelaajat on paikalla, kohta alkaa. Tulee. Mä en osaa säätää näitä, toi tähän kohta. Ehkä nyt vähän kuuluu paremmin. Noniin. Nopeus on oikein, hahmot on valmiina, kenttä on hieno, kaikki on hienosti. Nyt tässä on hyvä sweepi.
taustat sulle hienosti sisään, mutta laittaa tässä nurkkaa jostain syystä. Ei hätää, palataan neutraaliin. Ai ai. No villi tuli paljon viskoilu. Kai uskallakaan hypätä. Hop, sieltä tuli. Sun on antiaari. Tuleeko pulassa? Oi oi, mutta intoilee liikaa. Tulee itse komboa loppuun siitä. Pelottaa. Superi ei pelasta mitään, mutta tuli paljon perään hyvä. Ja jäi blokkaamaan. Ei ois pitänyt. LP sorjulla siitä läpi. Optio. Ainoa optio, että nää hampaa niin vahvoja. Hyvä pressure. Tulee overhead press. Tuli paljon taas lentelee. Mitäs tästä vähän on välillä. Joo, hyvä. Osa pelaa selvästi paljon arkisiinsa. Tulee joka tyytyy tuohon tulipalloja heittelyyn. Se voi olla huono taktiikka loppupeleissä, ei voi tietää. Jos saa jotain tehtyä, no niin! Nyt näyttää hyvältä. Tippas tulipallo, ei voi mitään. Alkaa taas tulipalloilla. Tosta olis voinut käydä tosi pahasti. Toppi jättää tulipalloilla. Näyttää kyllä vähän pahasti siitä, että pitäis tehdä jotain jotain. Oi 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 oi. Kopterilla karkuun. Oi oi. Hadouken tullu ulos tai jotain, näytti jotain Crouch Ampeelta. Mulla on johtaa 2-0. Mä pelataan kai kaikki FP3 ja näin. Tulee Elimia. Tää on turnauksen eka matsi, kun palataan koko turnausta. Mitä ne oli? Vähän semmonen pienempi muotoinen singleinen kohtaus. Jai jai. Mikä on tulee taittaa nurkkaan tolleen. Se LK-ratsukin on päivä itseasiassa. Joo. Kas ollaan. Tulee kyllä hyvä pressure. Jos on löytää paikan hyppänä ulos. Superilla. Hyvä. Mä oon mennyt tuon latauksen kanssa, mutta tää on taas vakiintunut. Maxoutit lentelee, ei ajattelekaan oo, no niin. Vaihto vaihteen päälle, aggressiivisempaa pelityyliä, se on hyvä idea. Lähtee miinti Maxoutti. Hop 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 hop. Ja antijärjellä. Tää on vähän pahalta nyt jasolla. Hyppää tulipalloa, ikävää. Sitten tatsulla. Niin, joukka nyt lentää. Joo, kuulakin selvä on selkeästi se, että se odottaa sen Maxoutien takana. Sitten. Näkee paikaa syvä tästä tehtävää, kun tää on ihan hyvä takia. Tulipallos ottaa. Tällaisella johdolla ei kyllä kannata lähteä tuolla. Noni. Se oli siinä. Kulak.
jatkaa 3 munaa. Se vähän hypettää itseä tossa. Pieni popoffi on ihan sallittu. No taas. Olisiko Shady vastaa Pinkku? Mikä on tossa toi? Tarvista tikku. Siinä on tikku valmiina. Mitä on? Ei tääkään mene kovin pitkälle. Okei, elikkä selostetaan tosi pingotetulla mikillä sit. Niin. Ja selostetaan CPU-ta näin. Siellä. Joo. Siellä se on. Näin on. Okei. Ja varmaan kun on Bibson. Vastaan. Jee. Elikkä. Hetkinen, tää on CPU tai kuille. Mites tää märsipi nyt oikeesti menee? Se menee silleen, että kuille on tosi hyvä semmonen kiinnolleen peli, mutta sitten kun eikä pääse sisään, niin sulla on vaikea päästä kannassa, niin mä rennon tai skippiin. Missä on Pink? Jaha? Missä on Pink? Niin nyt puuttuu vielä. Okei. Okay. Pelaa jotain peliä tai jotain. Elikkä striimattiinkin sitä CPU:ta. Joo. Toisaat puolet. Tää CPU... CPU on vaikea voittaa. CPU ei tehnyt tarpeeksi tää Wolka-flash-kiskiä. Niin, tai sit ei vaan lukenu ilmoitteen tarpeeksi. No niin, nyt näyttää paremmalta CPU:lta menolta. Okei. Nyt ihan kumottava kuin sankia. CPU syö sliding. Ja. Noniin. Overheadi. Niin, sieltä tullaan läpi asi. Aha, okei. Okay. Joudutaanko me kattoo oikeita matseja tässä CPU-matsien sijaan? No, paljon se on. Okei. Okay. Okay. Tää ihan ok. Tuota. Elikkä Vega vasta, eiku niin joo. Vega, Jappi Vega. Vega, Bibson, Bisoni. Niin, tuota. Tää on ihan hauska mä tuota. Semmonen 64 vaan. Sitten. Riulla DP. Riukaan ei pääse DP:llä oikein pois siitä. Pressu vettä vaan. Joo, se tuppaa hiippaamaan sitten. Se on crossfit. Tää ei ihan hirveesti tuu tätä crossfit-pulsettia seililtä. Mä en tarvin. Se vaan hyppiä tekee jump OK-ta näin. Toimii. Ja scissorit tuli, ja nyt sieltä koitettiin tää crossfuppia. Kävelet sä heittoon nyt se, edes. Jaa, se ei vaan osaa ajoittaa sitä kunnolla. Tää on se problem. Tai ei sinä näytä tarvii vaan sitä oikein. No nyt se tuli crossfuppi. Mua on hyppää lölläkseen ja se on kuvia paljon. Niin. Yrittää headpressia, mutta se on vaikee kun tehdä tässä. Tää painaa just niinku samalla aikaa se ylös se nappi. Mäkin mukaan näistä vieläkin.
Vaikka on aika pitkään pelannut Bisonia. Se on 1-0 Shadeille. Miten tää bracketti menee, kuka vastaan kuka? Shadeas voittaa, niin se on Miankia vastaan luoraan. Täällä ilmeisesti valittiin uusi Sagat. Sagat on... No se on okei. Okay. Se on vaan ennen kuin nää syytä pelata Sagattia. Ollut Sagat olemassa. Mikä siinä? Se ei oo huono hahmo, mutta... Ei oo huono hahmo, mutta parempikin löytyy. Vähän niinku se sun old DJ. Vähän lähti keulimaan tuosta. Kyllä Sagatilla jotain, okay, eikä superi. Tai ei näytä. Ei näytä Sagat saamaan superiakaan tässä. Joo, sit varmaan tulipallo rakentaa aika vähän. Pitäis varmaan tehdä tai kyllä niitä välillä. Siit saa kun mä ei oo semmonen niinku, ei oo semmonen riuoptio, voi hyppää taakkepäin tähän tatsuun, jos kerää mittari. Tää tuntuu kuitenkin sujuvan paremmin niin kuin tällä. Joo, niin tuntuu. No okei, okay. Niin otetaan heito. No, Tiger, niin, Tiger. Heitto ei oo ihan niin pelottava, jos ei sieltä taas sitä cross-up bullshittia toimimaan. Okei, okay, koitettiin edellä. Oi, toi on aika huono anti-air, itseasiassa aika hidas. Se on enemmän semmonen niinku random mash superi. Tai siellä voi kombottaakin, mutta se on tosi vaikea. Sitä kun on. Hidas ja sen voi jopa rankasta, mikä on aika huono. Ei siellä full combo helposti saa, tää on kuitenkin STM. No joo, mutta... Jotain saa. No joo, mutta vertaa johonkin Ryun supertulipalloa joo, tai... Joo, ei, siitä on tullut mitään niinku superhittopolkka. Tällaista se on. Okei, cross-uppi. Joo. Ja... Ei. Joo, no niin. Tuli siinä. Toltta näyttää. Matsipallo. Se vaan menee sisään. Matsipallo tuolla Shadeillä tällä hetkellä. Ja. Se on lähetään kärsimys taas. Oh. On liuku, ei kun punishing. Pärjää yllättävän hyvin täällä nurkassa. Cross-uppasko se? Joo, se voi tehdä niin. Okei. Okay. Siinä on aika ihan hitto. Hetkonen, onhan meillä. Onhan meillä Nisma. 3-0 meni Shadeille. No niin, ei on nyt meemussa. Ajaan. Gimmickamp, ei Bison oo gimmickamp, se on vaan hyvä. Ihan semmonen solidi mittieri. Vähän huonoja matchupeja siellä täällä. No eks tää näin tää peli vois kuvailla sillain, että melkein jokaisella hahmolla on joku tämmönen gimmick, mitä ne hakkaa. Joo, hakkaa no, ei tää rehtipeli oo millään tavalla. Ei millään. Että hahmo, jolla ei gimmickkejä ole, niin se on huono. Niin, no kyllä Kämmilläkin on gimmickkejä. Se on silti huono. Mihin tahansa muussa pelissä Kämmihän on stoppieri, mutta se on tässä pelissä. Se on. Niin. Harmi, ettei kukaan pelaa Jalsimia. Se on jännä hahmo, kattoo ja pelata. Se on hahmo kyllä, joo. Mä muistan, että Ben pelasta vähän aikaa. Mitä? Ben. Joo. Big Ben pelasta sellaista jonkun aikaa. Sen oikeastaan koko gameplay meni sen liukuskuun kanssa, mutta sit se on tosi vahva juttu. Ihan jees. Joo. Se on tuuma. 48 killing arts of yoga. Joo. Mitä tietää? Tiedän kyllä joo, se on sellainen tekstitiedosto, jossa kaikki ilkeitä Dalsim setupeja STS:ssä. Useimmat niistä on selvinnyt niinku myöhempiinkin peleihin. Ihan niitä kaikki juttuja, että niinku
Muissa peleissä Dalsim on julmettu hidas hahmo. Tässä se on niinku, okei, se on hidas verrattuna muuhun kästiin, niin. Mutta se ei oo kuitenkaan siis niinku... Se on myös nopee Marvel 2, mut se on niinku semmonen teoreettinen STM. Et se on niinku niin vaikee pelata, ettei voi voittaa sille. Noniin. Ei sulla oo mitään huolta. Unlockkaat vaan sen Junin parhaan liikkeen, eli Stand MP, tai oikeastaan Forward Stand MP. Niin. No mitä Bisonilla sit pelataan? Cross-up provia. Hei, Old Ken on gimmick-hahmo. Mitä? Old Ken on helposti gimmick-hahmo. Sillä LP sorjus, silloin se veemäisen nopee tatsu. Tuota, meillä on siis Neemunson vastaan Doom. Joo. Ja Neemunson pelaa... Pelaa Ryuta. Joo, keltaista Ryuta. Tänne. Doomilla Violetti Gail. Kenttä on hyvä. Joo, on hyviä. Painellaan nappeja. Jumpinilla. Joo. Päätkö vaan siltä, että tää on tämmönen matchupi, että op, okay. Op. Ei. Okay. Ei oikein kombonut tai mitään, mutta ei se mitään. Tässä. Joo. Tässä on valitettava, että joutuu jumpinit oikeesti niinku ajoittaa sillä lailla, että saa perään jotain. Joo, niin. Jos Rivo on pois, niin sieltä tulee aina korjunaamaan. Se on hyvin vaikea. Tää niinku vaan lukee sen. No, ei tälle, ei tullu. Okei, se on. Taas. Eikä taas saa ei toi noin toi Crouch HP on kyllä semmonen normaali, mistä saa mitään komputettuakaan. Että... Ja saa sit HP. Mitä? Saa sit niinku sen HP boomin ja sitten far... Sen tota... Backfisti. No se four fierce combo. Hyppyfierce, crouch fierce, HP, sonic boom ja backfisti. Voiko muka nykyilen Crowd Piercen kansaloida? Jaa. The more you know. Okei. Okay. Otettiin Bisoni. Veikkaisin, että menin voittamaan sen toissa viikossa turnauksen häviää, mutta matsiakaan, niin kaikki pakkaa Bisoni. Ei se ole ihan niin helppo kautta, mitä luulet. On se aika helppo. Mennetään. Oi. No onneksi Honda on pelastanut sä siltä niin, tuholta tälläkin kertaa. Mäkin joudun kokkailla jotain ruuta. Pakka. Hyvä, se on myhällä, se on 8-12 mitään. Crowd Hopessa on vaan superkansal. Väittäis Tomma. Aijaa. Onks se Close Fierce? Close Fierce vois olla. Sen mä uskoisinkin, mutta tää on mun mielestä... Kuulostais liian hyvältä, kun Crowd Hopessa ois mukaan special kansel. Mutta eipä se tässä tunnu haittaava. Okei, vihdoinkin niinku Bisoni on niskan päällä, ei oo enää. Se kävelee sopivasti sen heittorankeen. Ei kansi tehdä noin tässä pelissä, 0 frame heitot. Joo, en kyllä usko, että oli... Tossa on saanut heittopunisia varmaan. En kyllä usko, että oli reversal heitto kuitenkaan. Miksei ois? Mitä? Miksei ois? Se on helppo. Ei. Vässää vaan suuntaan. Jaha, nyt tehtiin. Sollaan. Jää nurkkaan. Somersault. Ja... Ei! Kutsis! Venom pitää kutsis. Hyvä riili. Okei, okay. Elikkä 1-1. Taas sitä runsaat liukkuu tällä kertaa, jos on kuin valmiina. Ja taas kävelee siihen heittorankeen, älä tee sitä. No, kato, kun on himo miityttää, niin aina. Niin. Aina pitää yrittää. Mä ymmärrän sen, mutta niinku ei kansi. No tyhmää. No oikeastaan me tiedä. Guilalla on kyllä se, että sä voit miityttää vaikkapa projektiililla. Se on totta. Tai sillä totta close-hoikosta. Upside down. Niin, ja sekin on vielä. Ai.
Tää on kyllä vähän, siellä yritetään selkeästikin jotain. Yritetään pelaa jotain futsipeliä. No niin, nyt näytti kun on likaisessa. Ei menettiin heitto. Kuileva. Ei täällä... Tää palataan jotain... Hankataan jotain normaaleita vaan ja... Hyvä pesä. Okei, okay. Sieltä koitettiin tulla sissureilla boomiin. Ei totu toiminut. Oi oi. Mulla on vähän semmonen fiilis. No niin, nyt sieltä tuli se. Superi. Ei käy vieläkään punissa. Mistä oli? Ei se mitään. Se on 2-1. 2-1 joo. Tuleeko täältä joku ullatushahmo? Ei tuu. Ei tuu ullatushahmoja. Noo, tässä on vielä. Tässä on vielä mahdollisuus pelata. Pelata toinenkin matsi, vaikka häviää, niin... Niin. Ihme lällänä, kun sanoo. No. Leskit päätteet. Ei tuu yhtään boomia ulos. No niin. Tää oli cool. Tää vappinen. Oh, oh, joo, joo. Mikäs siinä? Jep. Jaha. Ei tullu reversa ulos ihan missä. Jaha, ja sitten Memsonilla on match pointti. Taas. Tarvitaanko näitä biisoneita täällä? Tarvitaan. Eikö yksi riitä? Sä oot Honda-pela, eikö kelpaa sulle? Luulis kelpaavan. Sen verran helppo matchupia. Mä en nähny Hondaa viime kerralla. Mä en nähny sitä biisonia, mutta viime kerralla. Tää on... No miks mä ottaisin Bisonin Hondaa vastaan? Ei se oo mitään järkeä. Oh, sieltä löydettiin upside down kikki, mutta se oli vähän liian myöhään kyllä. Niin kyllä oli. Oli hii. Noni. Ja se oli. Joo, se on ilmeisesti minä ja Ruksa. Joo. Eli Ruksa vastaa Brian seuraavaksi. Joo, se on nopeampi silleen, se menee hirveästi aikaa, kun hyppätään aina niiden nappien kanssa. Niin, arvoisin katsoja, että olemme kahden. Ei, meillä on enää 6 katsojaa, kun roppas. Katsotaan, että onpa paskaa äsken täällä pois. Hakka teillä taas. Tätä ei tosiaan ollut jenkkiversiossa, toi peli kertoo, että mitä liikkeet tehdään tossa. Morjes, Pepe. Morjes. Gulakki täällä. Mäkin tulit tänne. Joo, mä tulin tänne vähän. Ruksa odotellassa, missähän se on? Ruksa pelaa vielä hetken GG:tä ja tulee sitten. Voi sit vittu. Eikä tiedä tässä losersiin. Joo, kyllä se tulee sieltä ihan just. Mitäs Toffma tietää? Toffma nyt tietää aina vähän kaikkea ilmeisesti. Ja Kofein niin, tietää väittää vielä enemmän. Just saying. Joo, pitäis olla ihan hyvä kakkosrundi tulossa. Oo. Miksu IND Shady, se on niinkö revanssi tosta vitosesta, jonka Shady voitti. Ai.
Sit mä joudun tähän saatanan matsiin. Joo. Mä laitan sut nopeasti bodybaggiin siitä. Joo, tulee vielä kenkuja tän matsin voittajia. Joo, nimenomaan. Siellä on tikut valmiina. Mä olen nyt mennyt täällä. Meneekö sä Miksu ja Shady pelaa? Okei. Okay. Kyllä sekin käy. Käy se joo. Hyvin käy. Pitäis vaihtaa kyllä nimet varmaan siinä. Ei vittu, nyt rupee säätää niitä tikuilla jotain. Älkää tehkö sitä! Antakaa niiden olla, vaan pelatkaa nyt niillä. Ne on ihan hirveä säät. Voi vittu. Ihan käsittämätön porukka. Ei voi pelaa sillä tikuilla, mikä siinä on. Pitää olla oma. Pitää säätää se minuutti niitä vitun nappuleita taas vaihteeksi. No. Voi vittujen vittu. Saatko sä Twitchissä kiroilla? Saa. Okei, okay. Aatana. Se ei oo yhtään kielletty. Kyllä saa kiroilla Twitchissä. Se on kuin ESPN, missä ei saa kiroilla. Me ollaan aika kaukana siitä, voisi sanoa. Mitä? No laittakaa. Niin ja Shadyn pelolla SD-tä. En mäkään, vaikka se tosta tulee aika huvittava. Kyllä. Nyt mennään. Teikkä se on sun hirveä matchup The Gibsonilla. Gibson on näemme aika suosittu hahmo täällä nyt sen yhden liikon jälkeen. Aivan. Ei voi syyttää. Mä oon aika helppo hommella. Koke toimii. Joo. Mä oon sillä vaan sisään. Standing Maiden. Se on saman näköisiä. Ui, oliks tää niinkö SF5 mix-up SP:ssä? Eli upside-kick. Ei toi ihan sama tavalla. Ei oikein. Siis kyllä se väistää niinku heittoja sitten. Mä pystyt teittää silläkin heittoja tekin tässä pelissä. Se idea on ero vaan siinä, että niinku vitosessa sinä heitotaan mitä 5 frameia. Mitäs ne on nolla? Se on vähän iso ero. Pysytään samoissa ahmoissa. Siinä. Ui, ilman heitto. Toi ei oo helppo tehdä tässä pelissä. Se pitää ottaa täysin oikein. Ja mä ajattelin tekkaaminen vielä vaikeampi. Joo, ja siis miettii lähtee. Flash kick, get off me. Nyt on poke. Siis katso tota vahinkoa. Ei se aina ottaa. Ei se aina näin paljon tee, se on vähän arvo kiinni. Miten käy? Voinu vaan saada se antiari. Oi. Head pressillä sisään. Ja skuppi. No, se ei huomaa, että Miakil on vaikeuksia antiarien kanssa, se näkyy nyt sitten. No se on aika vaikea tässä pelissä, kun se on antiarien. Tässä ei ole semmoista kunhan niinku DP:tä, se on tosi vaikea ottaa napilla. Toi Bitsonin jumping medium kick, niin se on ihan hirveä antiedot. Siinä pystyy. On tosi iso se kickboxi siinä pohjassa. Bounce, snap, kickboxi, saa. Mut siellä mennään samalla hahmoilla. Ei luovuna, ei pitäis kyllä. Vaihto väriin kyllä. Ui. Ehkä sinne ei ole parempi. Mut Shady otti ne niinku lämät takas kahden medium kickille, nyt niin. Se on jo niinku... Nyt se ehkä HK on tullut. Ne on samannäköisiä. Se eri frame data ja eri hitboxia, mutta on samannäköinen. Okei,
ihankin viimeinen sauna. Oho. Tai se haetaan vaan Pekka Kossosen kalikasen nimen. Oi, oi, oi! Ai jäi, kun nää poket sattuu niin paljon. Hyvä flash. Läski. Upside down kick. Haki se heito tekin sen upside kickillä. Mut nyt ei vaan voi tehdä mitään. Joo, ja superiviä. On se julmaa. Shady tulee tänne ST-henkin tekemään tuhoja. Niin. Oli peli kuin peli, niin Shady tekee tuhoja. 3-0 Shadylle. Shady menee winner semeihin. Siinä kuulitte. Miksun suusta totuuden. Seuraavaksi Kruksa ja Fraja. Joo. Se ei oo helppoa se antia. Ei oo. Tää on mielenkiintoinen match-up. Dipso vastaa Boxer. Ei, tää on kamala match-up. Oh. Tää on tosi vaikea. Mä tykkään tästä match-upista enemmän, mitä mä... Oi, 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 tosta Anni. Voit yöllä napilla. Ruksa on tullut pelaamaan tänne. Ah, niin, me tarvitaan tää haamo tässä, joo. Okei. Okay. Ai, ai, julmaa. Siis kumpi tässä pelaa Bipsonin ja kumpi pelaa... Siis mä veikkaan, että se Bipson jäi sinne, kun tää, ne... Aa, ah, okei, okay, F3. Niin, niin, saa pitää tappaa, että voi tästä mennä sinne. Eiku F3 resettaa peliä. Joo, ja, joo. Pelatkaa vaan. Ei täällä välitetä mitään väärästä. No niin. Se on 1-0 Ruksalla. Ei oo. Se on mun namura. Noniin. Noniin, okei. Okay, Oskoi lähtee. Kaks pääs vippaa täysin. Puhutaan niinku epärehellisistä haavista. Tästä on, tässä on kyllä kaks selvä. Selvä. Joo, näin sit lähtee. Ui, chop. Jumal choppi osu ja sit headbuntin. Yrjät vaan lentää. Näin on. Nisma voitti viime viikolla tän turnauksen ihan pelkälle headbuntille. Niin voitti. Se on ikävää. Ui, ui. Kyllä se käytti Ochoa kanssa aika paljon. Tätä rukkautti lähtee ihan hyvin liittymiseen. Oi, oi, nyt ollaan siinä heppani. Taas tulee, ei. Ei olla nähty vielä Ochoa kuitenkaan. No, eikä olla nähty heittoluppia. Siinä olisi varmaan ollut paikka. Se vaan leikki. Brian on kuin kissa, joka leikkii hiirellä. On se julmaa. Eikä ole se focus attackia tässä pelissä noihin backflasheihin. Ei. Miten vaan diilaa? Pakko blokata. Se on safe. Ja tehdään DP, jos on sellainen. Ai, ai, ai. Ei kun kertaakaan otsi oo. Mä en voisi sanoa, että mä tiedän, että sä pelkää sitä komentoa. Yrittää voittaa rush punchia, tää on vähän hävitty matcha sellaista. Hienosti kyllä meni sen alta. Joo. Päästä elämään. Aika julmaa. Ja taas. Nyt crossappi hyppas kyllä. Noniin. Että jonkinnäköinen vastaus. Näin on jotain sentään näille backflasheille. Mut headbutti. Se on jo huono treidi kyllä. Se on vaan yksi anti-eri. Anti-ero! No niin, hyvää. Rush upperi. En mä mikään hiiri on sanoo. Ruksa. Aika jännästi kyllä näkee. Aika harvoin näkee rush upperi, niin ammuna kun se näyttää. Vittu vaan tarvinnut sen niin paljon, että ei. Yleensä on se rushing low, joka... Cross-upin ja torjumisen vaan nyt ei jotenkin lähde. Tää headbutti syö. Tää headbutti voitti. Näin on. Samalla evällä jatketaan, yep. Headbutteja blokkeja.
vaikka se tekee sitä chiplämää, niin sun on vaan niinkö oltava maltillinen. Ai. Mut jos sulla ei ole plasmaa Hondaa vastaan, niin se on niinkö törkeä pelottavaa mennä sisälle. Törkeä, joo, kyllä. Onneksi se on vaan niin heikko kulipallerilla, että se on semmonen niinku ääripäiden haamo, että joko sillä on niinku 7-3 matchup, tai sit sillä on 3-7. Näin, se on. Aikasi kakkosen. Kyllä tää alkaa vaikuttaa aika body bag meiningiltä, mutta mä en muuten hirveesti näe, että se näe. Et Ruksa tulee tästä takaisin. Joo, näyttääkö vähän heikolta. Siis Honda on tämän pelin Laura. Joo, näin voisi olla. Vaikka Laura on niin huonoja matcha. Onhan. Laura on puolet huonoja matcha on PKK käsistä. Siinäkö se oli? 3-0. Joo. Se oli 3-0. Seuraavaksi on Nisma vastaa Doom. Nisma on siinä valmiina Doomin jossa. Mä käyn hakee Doomin tosta tähän. Käy hakee Doomin. Se oli kaunista. Ei ollut. Se oli ällättävää. Kuvottavaa. Mitä kuvottavaa tässä oli? Hedman, tässä on kaikki kuvottavaa. Mä meinaan itekin yrjää, kun se Honda Stand HP osuu. On kyllä sairas hahmo toi Honda. On jonkun kommentti. Jonkun kommentti, että on Honda on kuulemma sairas hahmo. On, se on sairas hahmo. Kuvottava, vastenmielinen. Ihan niinku sen pelaajatkin. ei tarvi säätää. Hei, ei tarvi säätää. Älkää säätäkö. Älkää hyvän luoja säätäkö. Aha, nyt sitten uutta Hondaa. Yes. Kuka siellä on? No niin. Boomi. Ei, älä kävele sisään, Boomi. Tee vaan Boomi. Ei sulla on, no, okei. Okay. Joo, siellä halattiin. Joo. Zangiefin kauniissa kentässä tehdä. Käy. Jotenkin tää äijä täällä. Kohtapulon kanssa. Se on huippu. Niin joo, toi jäbä. Joo. Kyllä. Se on vaan limsaa. Ei joo. Se on botsa. Zangiefin loppuun kanssa siellä äsken. Mitä? Siin tulee Gorbachev sinne ja sitten tanssii kasakatanssiin. Kanssa. Joo, nehän korjas sen yhdessä vaiheessa sillain, että eikun mitä? Eikun ne korjas sen yhdessä korjas sen, kun Gorbachev ei ollut enää presidentti, niin sitten tuli vaihdettiin, että ex-presidentti. Niin. Onks mahtaa Jeltsinia sinne kanssa? Vaikee. Joo. Kuililla, okei, siellä halataan kovaa. Ai, nyt sattuu ja sitten punchi, ei. Joo. Tää oli eka matsi, eikö? Mä olisin mieluummin nähnyt niin, että Kaili jotain yhtään hittiä. Honda vaan puskee boomeihin, se on kiva. Tää on kyllä... Onneks tää chatti on täällä toisella puolella, niin tämmösiä tippejä ei tarvitse nähdä. Tai niin, kyllä me nähdään, mutta ei nää, pelaajat ei nää. Kaunista oitsoa. Oispa munkin hahmolla oitso. Kyllä vois.
ne vois niinku se Ultra Street Fighter 2 laittaa Bisonille combat heitos, se olisi ihan sellaista. Tää on kyllä aika. Ei tappanu vielä. Joo. Ei pahoittaa, chippi riittää. Ai, pelattiin yks matki kolme. Joo. No niin, elikkä se on 2-0, Lisma johtaa tässä. Ja tästä on itse asiassa aika hidasta peliä. Okei, okay, niin nyt sieltä tulee siellä. Nyt on kuilla paketettu purkkaa. Joo. Missä on flash? Ei! Good niin. Shit! Niin. Nyt on löytynyt se groovi. Joo. Se on vasta yks maailman yksäri. Katsotaan, mitä tässä käy. On ymmärretty se, että pysyy vaan Hondasta. Okei, okay, heti kun sanoin, pysyy vaan Hondasta kaukana, niin tuli jumpin. Nyt joo, Honda on nurkas. Nyt aika hyvältä joo. Okei, okay, syötiin. Tästä tulee, ei tullutkaan! Ai ai ai, sitä okay. Se on. Mukaan kerran niin kuoli. Katsotaas miten noin hiparit katoo tuolta ihan justiinsa. Miltä susta tuntui itse asiassa tämmönen iso sumomies vaan istuis... Musta tuntui tosi pahalta, kun voin kertoa kokemuksesta. Niin halattiin taas. Joo, voi helpottaa, että joo. Se tehdään taas ensin. Se on varmaan paras, mitä sä voit saada tossa. Eiks hän se chippaa? Kyllä hän chippaa, joo, kyllä. Noni! Se oli 3-0. Se oli 3-0. Valitettavaa, mutta... Mikäs teet? Honda jatkaa tappokulkuaan täällä. Honda on jatkos. Okei. Okay. Genku jossain. Genku on tuolla. Hae se, pelotkaan. Noniin. Olis to ST:tä tarjolla. Genku Cryo. Ah, okei, okay, se on minä. Joo. Kuulanko tuolla se pelaa hitosta tällä hetkellä? Sitä kiinnostaa. Joo. Adoken!
katsojat on melkein tuplaantunut 13 pinniä. Oo, sakattuna tilalle. Okei, ei ollut tarpeeksi toppia meen. Ei, tuo loppi lähtee. Topperilla yrittää jotain, mutta ei tiedä, että se toimii. Tiikeri. Ilma ei toimi. Sori, ei tullut. TP:t vaan viuhuu tästä, ettei sitä rankasta kuulua. Vaan se vaan. Hieno jälpeen sori. Näyttävästi voitti. Kukka dominanssi. Joku patelee. Taas nurkassa. Se on 2-0. Noniin, tulihan se onnistu. Old Honda. Okei, täällä Old Honda sitten. Siinä. Hei, patsi. Aika pahalta Fryonille. Tippuko Nulhersiin? Jos se kullakin saisi se, että... Vuoro hän sanoo, voi. Niin. Semmosta se oli liipäs elämä. En oikein tiedä, mitä sä olit tullut sää, että olisitko ajattelut sen... Mitä? Olisitko ajattelut sen oikein haluksiin? No jaa, ei se oitson olis ollut niinku mitenkään vaikuttanut tässä kohtaa. Se ois vähän vaan... Kulag! Jota... Niin. No niin, meillä on... Old
Old DJ on vaan sitä varten, kun mä oikeesti haluan voittaa. Mä oon pelannut. Se on se charge. Sä voit myöskin kävellä sen, sä voit myöskin kävellä ihan pirun pitkään eteen ennen kuin sä aktivoit. Sä voit tehdä sen superinputin ihan täysin ja sä lopetat sen eteen ja sä kävelet eteenpäin. Ja sä voit tehdä sen silloin. Se on kyllä yksi hyvä syy. Mut joo, tässä on DJ vastaan tämä näin. Elikkä Pete on voittanut, Kuuleeko voittanut yhden erän? Ne ei kyllä korjannut Ne on overlayta korjannut, mutta se on Kuuleeko vastaan Pete, ja Pete pelaa Bisonia. Kuuleeko vastaan pelaa DJ:tä, ja ei, semmoista. Jap. No, DJ on oikeastaan yllättävän reilu hahmo. Ai. Ja tossasko toi? Näyttää vähän oudolta. Crossup, joka ländää eteen. Ei se olisi niinku ihan uus tarina. Elikkä yksi. Eteen yksi. Tulla nolla. Asioit. Old Drew on ihan hauskaa juttuja. Ui, yeah. Nyt on hyvin. Ja chipattiin. Ja. Tää on vähän tämmöstä. Siis on muka paine ja tossa ei oikein oo voinu mitään. Se on Pete 2 Gulag 0. Pete jatkaa riulla. Tää on niinku tyyri jo tällä hetkellä. Joo, on se. Uusi riu. Hyvin alkaa. Uuden TPM. Pailattiin tässä. Okei. Tatsillaan. Tuosta tatsi. Pakattiin. Ja nyt. Hei. Okei, no niin. Toimii. Hyvin lähtee. Erinomainen DP ja Krosu. Krosu tatsu. Tai en mä tiedä, miksi Krosu, mutta isompi kävelemä siihen tatsuun. Ja hyvikseen. Mitähän tuo meni? Tulee Bisonin vissiin taas. Koitettiin tehdä superia, mut se on nyt ottelupallot Petellä, jotenka katsotaan. Tää on huomattavasti paremmin kuin tämä valinta kuin muut kullakin valinnat. Kullakin laaja superi tässä.
Light DP. Sitä ei ihan hirveesti rankata blogissa. Tää nyt vaikuttaa huolelta. Kauhees ei rankata tommosiin. Ollaan vielä hyvässä tilanteessa. Ja sieltä tehtiin rosuppi. Noni, 3-0 Petelle. Elikkä voittajissa on vielä tällä hetkellä. Ah, tehtiin. Tuota. Niin, voitteissa on Nisma Shady. Pete Kenku. Häviäjiä ei kauheesti ilmeisesti ole tää pelattu. Tää voi kyllä alkaa pelaileen niitä, koska tää alkaa toi ei oo tullut. Noni, elikkä pitää pelata Meemutsunia vastaan. Takaisin ollaan, odotellaan pikku hetki Peteä ja Kenkua tänne. Ihan pieni hetki. Yeah, we are playing ST. Winner semis next. Kenku playing against Dynamite Pete, so you'll be seeing some Chun-Li Bison action. Possibly old Ken versus Bison as well, because Kenku does play with Chun-Li and Ken. We'll see how it goes. Yeah, KOF 616, we are playing ST2 Super Turbo, the original. Some retro gaming action here. Just bear with me for a while we are waiting for our next players here. Okay, so apparently I'm playing with Finkua right now on the loser's side, so be right back. Maybe someone will commentate.
super. Super Street Fighter X, Grandmaster Kamenko, Super Street Fighter 7, Super Super Street Fighter 7. Yeah. I think it's up to the team. Yeah. Things you can do and things you can't do. That's the combos are. But not trivial to do. Kind of okay. But yeah, I'm seeing. Yeah. Anyway, got some DJ vs. Sagat action. Ooh, I don't know what that was. But like the punishment hard. And kind of anyone's game here, but finds out, and that's Sagat wins. So yeah. And the loser of this goes against me. Hey, well, no, with the winner of this, because this is the loser bracket action, yeah. Yeah, loser bracket action. Round three. So, yes. Boom. Tiger. Bad. Might be him, but the better version of him, essentially. That wasn't a good trade for Pink, but get punished at all. Still have fireball, plasma, and now nothing can be done, so Gulag wins this. Yeah. So we got this. Oh, maybe I should, let's see. Katsotaan. Tällainen talo suomalaisia kyllä varmaan. Enemmän. No, heitetään enemmän suomalaisesti. Mä en ehkä itse asiassa tiedä tästä. Mä en näytä kai kovinkaan samalta kummallakaan. Tiedä sitten, onko se jotain salattua. Salattuja. Mitä salaisuuksia. Superilla tiikerin läpi. Muistahan välttämättä ei olisi käynyt, jos täällä pelattaisi Old Sagattia, mutta. Haluatko Miankin tulla selostaa vai haluatko sä? Se jotain tätä peliä vastaa. Joo, tää on se mielipide. Kerrot mulle, miksi sä pelaat Guile ja Chunin sijaan? Jaa. Chun on hyvä tässä. Chun on oikeesti hyvä, se on. Jos sä saat osu superilla, niin se on jotain 80% suorilta. Sä saat perään upkiksit. Joo, tää on tiukka matka. Slasheja heitellään, tai maxoutteja. Antiera. Mulla on antiera. Antiera on aika mun point. Se on ihan hyvä. Hyvin saa elämää tos. Tai no, ei hyvin, mutta siis. Näyttää paljon niinku, että ne kulla kloisi. Elikkä, tuli 3-0 Gulagille. Eli siis Gulag on mua vastaan.
seuraavalla kerralla. Round one, fight. Ja Losers, toinen matsi mikä meillä on Losersissa on me joudutaan aika piankin pelaa hei. Terve, terve! Niin, se on, niin, se on joudutaan aika piankin pelaa, kattoo tuolta. Jep. Niin. Next match, Shady against Nisma, eli seuraava matsi Shady vastaan Nisma. Joo. Nismahan voitti täällä viime viikolla. Tuhos kaikki totaalisesti Hondalla. Se ei haluakaan pelata hyvää matchupia, se haluaa... Tai no okei, tääkin on hyvä matchup, mutta se ei halunnut pelata niinku... Tuhoamismatchupia, missä Honda voittaa... Mitä se voitti? 8-2 tai jotain. Mutta siis mä en halua pelata, semmoista matchupia. Mä ymmärrän sen. Mut katsotaan, kyllä Nisma on täällä niinkä osoittanut vaarallisuutensa, et viime viikolla ei hävitty yhtään peliä. Mut Shady ei oo mikään turha pelaaja, ei missään SF-pelissä. Hävisikö edes erää? Mun mielestä ei Nisma hävinnyt erääkään. Joo, ei saanut hävitä erää, mut nyt hävis erää just Shady. No nyt hävis erää. Se on katsotaan, kun palkkaa tämmösiä näin. Tämmösiä läppähahmoja niin. Hyvä. Mä en kyllä niinkään. Toli. Siis mä haluun nähdä sen Hondan, et loppuu tän pelleilyn. Loppuu tää tämmönen pelleily ja niin. Hondalla aletaan pelaamaan. Ei mitään. Onko tää kiinni vielä? Tää on aika pingotettuna täällä näin. Oon joo, täällä on vähän tiukkaa. Kyllä se pitäis olla. Joo, niin okei, no nyt sieltä tuli se Honda. No niin, vihdoin. Nyt nää kunnon matseja täällä. Ei ollu vielä... Okei, okay. Koin. Lähdetään heti. Koin. Okay, nyt tsekattiin se sakset tuolla headbuntilla. Nyt ollaan taas Nisma zoneissa, eli headbuntteja ja jumalchoppeja. Jos koin. Nismalla on heti jo superi tässä. Koin. Nyt on ihan eri meininki tässä pelissä kyllä. Koin. Kummallakin superi. Ui. Siis toi oli, oliks toi psyykkinen, heittikö se vaan sen sinne vai mitä siinä tapahtui? No, ei sitä siis... En mä tiedä mitä olisi tapahtunut, jos kumpikin olisi tehnyt superin yhtä aikaa. Mut siis toi on kyllä semmonen, että ei ihan hirveesti häviä vaikka se tekee. Niin sieltä lähdetään Oichoon. Oichoon syleilyyn. Toskoi. Ui jumalchoppi. Ihan hyvä toi ajatus sinällään, että lähdetään hyppiin yli, koska ettei saa tuota headbuttia, mutta toisaalta... Näin on, ellei se tuu autokorrektina ulos sieltä. Niin. Vähän vaikea ajoittaa, mut... Toisaalta Hondalla on myös Quad Slam, mikä on kuolematon kanssa, että se on ihan... Että Honda ei ole aivan niin kuin tälläin työkaluton siinä kohtaa. Ei. 1-1. Tämä on neutraali ja nyt mennään jumping medium kickillä. Halataan. Shady pokettaa hyvin, mutta Nisma on valmiin näiden reversal heittojen kanssa. Musta tuntuu, että mä en tiedä, että niinkö tietää Shady tätä Ocho Bufferia tässä kuinka hyvin. Ne on erittäin vaarallisia. Sieltä se tulee. Se on se Ocho Bufferi. Welcome to ST, Ocho Bufferi. Joo, siis... Tavallaan huomaan kyllä sinällään, että toi... Okei, okay, tulee Oichu. Siis... Shady ei vaan halua... Shady respekta, niin, nyt sieltä tulee stunni. Sieltä tulee stunni. Joo, okay, itse... kuolema kohta. Kyllä. On kaksi. Siis, se on 2-1. Osa ongelmaa on myöskin se, että Shady on ollut tässä niinku johdossa muutama erä. Ja se ei vaan niinku pidä sitä johtoonsa, että hengaa vaan. Näin on. Hengaa vaan. Pitäis vaan pokettaa ehkä saksilla siitä niinku hyvältä etäisyydeltä, ei mennä väkisin sisään, koska niinku se on vaarallista. Niin, ottaa sen johdon ja hengaa vaan. Se on niinku ihan hyvä taku tässä. Nyt on parempi matchupi. Uusi ryy, ei vanha ryy. No joo. Tää on niinku tyyli 8-2 matchupi ryyn hyväksi. Näin sanoo Farvork. No joo. Jos ei katsoo, sanotaan nyt, että miten sitä matchupia käyttää hyväksi, että tää niin, mutta sun pitää päästä aloilleen tässä, niin. Et vaan voi niinku... Shady pelaa vähän väärin, tää vaan sonettaa. No niin, nyt ollaan siinä niinku...
ihan etäisyydellä. Nismakin oli vähän sillain huomasin, että nyt voi hidastaa ja hypätään yli, mutta ei tehdä mitään kovinkaan hullua. Noin, siellä FOH, okei. TP-tettiin. Kyllä toi headbutti toimi anti-erinäkin hirveen hyvin. Se on helvetin hyvä anti-air. Tiukka tilanne. Sä voit anti-airata asioita niinku lähes fullscreen tuolla harspan. Oi, reversal heitto, voi että. No niin, se oli siinä. Se oli siinä, 3-1 Seidille. Ja seuraavaksi meillä on Dynamite Beat vastaa Kenku, toka winner semi. Nisma niis voitti siis. Nisma vei 3-1 toki. Sanoinko mä jotain väärin? Sä sanoit The Shady. Joo. Tällainen knoppitieto tänään. Eli mä oon niinkö yhden tuloksen kirjannut väärin näissä bläketeissään. Se oli Meemulsson, joka oikeesti voitti ensimmäisen kierroksen matchinsa Doomia vastaan. Joo. Mut Meemulsson otti sen kyllä niinkö kunniallisesti sen niin sanotun tappionsa, jonka oikeesti voitti. Että välillä mennään näin. No joo. Mitäs täällä on? Shady pelasi väliä uhka rohkeasti, ei kunnioittanut otsiobuffereita siinä. No ei ihan kukaan meistä tiedä niin tästä. Me pelataan kuitenkin. No niin siellä on losers bracketissa varmaan aika kovaa menoa. Siellä ei on... se Shady, mä pelaan kyllä Shady vastaan sit jos mä voitan Fryoni. Joo, meillä on matsi. Top 8 matsi Shadyn kanssa. Kyllä se on jo. Se on. Mutta tuota... Salainen tieto teille ihmisille. Shady hävisi tänään mulle SF5 3-0 Lauraa vastaan. Nyt se ei halua pelata mua ST:ssä. Mutta joo. Tässä taas Pete. Onks Shady exponsattu täysin? Yöradio kertoo totuuden. Mut nyt mennään seuraavassa matsissa. Kenku vastaan Dynamite Beat Winners Semis. Varsinkin jos niinku... Tää on tosiaan saadaan D-mashia sinne väliin. Kenku ei niinku enää pelaa Chantilla. Onks siihen sun mielestä hyvä syy vai? Oi, se oli kyllä niinku... Mitä? Voi. Dynamite Beat mokas ihan täysin. Panissi mahdollisuuden. Siinä kyllä se palautuminen on nopea, mutta kyllä toi pitää panissi. Joo. Oi ja nyt ois tunne. Jos ei muuten, niin sehän hengaa ilmas jonkun aikaa, ettei tarvi odottaa sitä laskeutumista. Nyt näyttää kyllä Peten tilanne aika huonolta. Jaa, siinä. Kenku on tullut pelaamaan tänne tänään. Musta tuntuu, että Kenku on vähän grindannut tässä viime viikolla. Nyt näyttää ihan eri meininkiä. Joo, se oli tiukkaa viime kerralla, kun pelattiin. Nyt näyttää kyllä. Pitää varmaan itsekin aukata se fight gate, niin voi. Nää on hyvin nää neutraali hypyt tässä niinkö neutraalissa, kattoo mitä Pete tekee. Taas! Kato, se on valmis näihin saksiin. Se oli joku loistava neutraali tatsu. Ja taas! Se niinkö se näkee mitä Pete haluu tehdä. Okei, mut nyt Pete adaptoituu ja vetää sieltä double jumping medium punch. Mä odotin, että tuo supersakset menee läpi, kun ne joskus menee. Mutta tällä kertaa ei mennyt, mä en tiedä. Näin on. Mikä se salaisuus on? Se pottunappi, mikä sen määrää, että meneekö se? Taas ollaan heittoblenderissä. Vaarallista. Ui, taas! Hienosti neutral checkaa nää. Se tulee crazy kickit. Se oli täydellinen erä. Se oli täydellinen. Nyt PT on vähän. No niin, nyt PT sanoi, että okei, kyllä mäkin osaan pelata tätä peliä. Mut ei, yritti heittomiksattiin, mut Kenku veti reversal heiton sieltä. Tuleeks tästä comebacki? Nyt näyttää pahalta. Joo. Hyvin PT siinä niin peittas sen reversal, tiedätkö, tatsun. Joo. Ei sitä tullu ikinä. Ja se pakitti just sellainen sopivalle rangelle, että sieltä ei tuu sitä niin bässiäkään. Se oli... Tää on jännää. 1-1. Hyviä niinkö juttuja nähdään tästä. Mä tykkään tästä. Let's go! Kolmas matsi. 1-1 tilanne, winner semi. No ei, sieltä tulee... medium punch. Yppy. Okei. Back to the bell. Okay. Ai, toivottavasti mä en tykkää tosta matchista ollenkaan. Se oli vähän semmoinen. Ui, hyvä. DPC. Ei se tälläin. Ei se otti länää, mut siis...
katso tätä Spase tilannetta, mikä missä nyt ollaan. Siinä olisi ehtinyt saada tilanteen, koska haettiin tuon vaarallinen tilanne Kenille. Tää on taas. Tää on saksi pressure. Ui! Uskille vähän. Ja se reversal heitto. Miks sä yritit? Miks et sä vaan vetänyt muuten siihen? Mä en tykännyt tosta ollenkaan. Viiti tulipalloissa varmaan niin ihan on. Miks sä riskeerät tässä tilanne? Ui, se nappas aika jännästi tuon tatsun toisen puolelta. No niin, nyt ollaan Blenderissä. Oikeastaan edetyys. Mikä tahansa chippaa. Kauhea scramble. Tällä tapahtuu. Joo, hyvä. Ja tulipallo nappas ja Pete alkalle tiltistua, kuuluu Kiro sanoi. Ja taas Kampi nappaa sen Peten niinku open cross hokeen tuolta. Niin, se tullaan taas. Ja taas ollaan heitto Blenderissä. Mokas siinä crossa. Näyttää se, että sekin osaa heittää. Kyllä. Ui, nyt nää menee nää. Tatsu heitto gimmickit läpi. Ui. Se Pete on. Joo. Se cross-up nappas ja sit vielä heitto siihen perään. Olis pitänyt vaan mashata se tekki siitä ulos. Joo. Tässä ei kyllä vielä oikeesti tiedä, että onko Winners final Genkun isma vai Peten isma. Yeah. We are playing in the Helsinki locals if you're just joining in. Winners semis. Dynamite beat Rolling with Bison and Kane who beats Ken. Yeah, just new Ken. Yeah. Throw Blender again. No, not yet. Reversal throw takes it. So yes. We're basically alternating here with English and Finnish now. Yeah, basically. Yeah. But yeah, I know. There is no consistency on our screen. This is. Oh, and another stun. Is this it? Not yet. Huge damage. Yeah. Yeah. Pretty much it. Okay, so. Se oli niinku hyvä adaptaatio. Hyvä. Peteltä, ja Pete vei sen 3-1. Nyt me mennään losers-puolelle, ja mulla ja Fryenilla on matsi. Niin. Me mennään varmaan se pelaa, ja Pete tulee selostaa tän. Joo. Se oli lähellä, god damn. Hyvä matsi kerrankin. Sinne bodybagin niin yleensä. Aha. No niin. Alvarikas ollaan. Yep. Let me do it.
se on kato Cold Phoenix, kun on niin halpa hahmo. Ihan sama miten hyvä match on, jos hävii sieltä. Like apparently has fans in the chat. Sorry to say, but he is getting bodied right now. Hong Kong. Let's see if a better fireball makes that a little easier. Round I think so. One, fight. Oh, too bad. Got the fireball. Fireball late game. I think he's doing the red fireball on accident. Which is alright. He does a little bit more damage and it's slower to come out. And to cover himself. Let's hit him out of that. Now what? Oh, headbutt suppress. Couldn't get the reversal out. Yep, he's to the face again. That one. But... Oh, shit, that hurt. Oh my god. Rest in peace. Whatever, man. Nice overhead. Good shit. Round two. Fight. Nice DP on the headbutt. Oh, okay. So, starting to see if it's a game plan. Shit. One mistake still might be death. That's bad. Seems to have grasped the matchup. He moves it up 1-1. Cryon switches to Cold Sagat, gives me a look. I don't know what that look means. A little sexual, to be honest with you. Right. Tigers, too bad, he gets combo. That does mad damage. Oh, nice jump punch. Then he jumps into the tiger up. Very difficult to combat in this game.
That's it. Joo. I was bodied. Yeah. I got bodied. I'm sad to see that. Yeah. It's hard. You weren't DPing his anti-air, but you know, it's really difficult. It's difficult. Yeah. Especially when you have to do the DP so tightly, and if you fuck up, you're dead, so yeah. So now we have Shady going against Fryon. Interesting. Shady has been playing pretty well, considering yeah, this is like his first ST tournament here. Yeah, I think so. I think he saw me clean house 2 weeks ago and like, this is my character. Yeah. But this is not an easy matchup. This is extremely no, difficult. It's terrible. It's absolutely awful. As a Honda though, so there's no chance. As a Bison player, you want to get in. That's what you want to do, but... you actually want to know the character, but like, I think a better matchup. So basically against Honda, you want to space your scissors kicks, like, and just... Yeah, well, that too, but the problem is the headbutt. Yeah. The headbutt will beat everything you want. So basically, you have to beat the headbutt and use something magic when you need it. I've heard tales of, like, crouching jab beating it, but it's... not humanly possible. And then you have the Ochio buffer. Like when well, once you get in. Well, this is old Honda, so he doesn't have. Oh, okay, yeah, I didn't notice that. Yes, that's an old Honda. I'm trying to see. Yeah, old Honda is like the worst for you. Yeah. So with the character, you're most comfortable with. I guess so, but like new Honda is not old Honda, but better. Anyway. Yeah, I agree. He's got the hands forward. He's got the Ochio throw. Brian takes the first game that we were analyzing here. Well, you know, it's hard. I'd say because there's no Ochio, it's probably like a more of a 7-3 than an 8-2, but still super hard. We're playing loser semis now. I think so, yeah. No, loser's third round. Loser semis is after this one. Shady has some difficulties dealing with jump-ins. Nice cycle. Yeah, nice cycle. Gets up. Yeah. What can you do? That's what I was afraid of. Like, there's very little we can do about butt splash as well. I don't have like a DP or anything to stop it. Starts with the headbutt, why not? In the throw loops. Go in the blender again. This is looking extremely painful and difficult. Hoping with the medium kick. Yeah, right now, yeah. They look the same. Wow. Yeah. It is what it is, man. That's the struggle. 2-0, Ryan. Yeah. Rolling another Honda here. The Honda army is going strong in Finnish. They kick dogs. They catch babies. They use public toilets and they piss on the seats. At this point, both players are just going ham. They're just yeah. Like, it looks like they're basically mashing buttons at this point. It's like when you have to like, it's like they push the plus 10 and block something. But the game is not a problem. Mega nice to air to air there though. Yeah. Shady takes. One round again. Still alive. Oh, it just eats the jumping.
And he wants to make Honda lose his charge, but hits him with the slide, misses the cross up. Wow, beats the headbutt clean. Oh, we in there. That was clutch. Shady is not going out without winning a game, though. That's nice. 2-1. Shady's still in there. Oh, nice air to Shady's adapting here. Starting to see those bug splashes. Oh, just eat jumping. Oh, nice. Was that chip damage or what do you think happened? It's hard to say. You can't really tell the difference. Really hectic gameplay here now, both jumping, both players jumping around, like bunny hopping, Shady, poking. And the throw! 2-2, Shady still in there. So what do you think happened? I think he adjusted, that's the main thing. He's not staying for anything. He's jumping around, playing like a nut. As you kind of have to in that matchup. And just changing the timing of his normals and so yeah, on. Yeah, that's probably it too. And he was throwing more too. Apparently, some problems here, technical issues maybe. Yeah, like a pair of three. Catches him with the slide. DP reach. You have to try the slide once you can. Great DP there. Good shady from the air again. Now both players jumping again, jumping, bunny hopping. It's basically that. Wow, nice cross up. Yeah. Sensing that Shady has some difficulties with the anti-airs and now just constantly jumping in. Don't know how I feel about that. Oh, the second hit of the cycle catches him. Oh my goodness gracious. So many jumps. What is this? Fireball shit, let's just go in. I can expect that. Look at this. Yeah. Shady is unable to, unable to deal with that. You have to challenge it. Oh, baits the DP, that was nice. This is pretty, it's pretty crazy. Yep. Jump. Oh, okay. Oh, that could have been it. It's really close, and that's it! Yep. Wow. Shady comes back from the brink and takes it 3-2. I have to say Shady deserves that. That was mad respect, I agree. Yeah. 3-2 Shady. And now we have Tenku going against Ruksa. Tenku and Ruksa. Tenku. Sorry. Well, how about that? I was completely certain that Shady was going out. I was entirely certain. There you go. Like... Oh yeah, it's a great avoid that. You lose.
don't have that many games left. The winner of the next match plays against Shady, and then we have the winners finals. Yep. You are playing against Nisma. I'm going to lose. I'm pretty sure. He's just. I have to play Ryu or something, but I'm just not as comfortable with any other characters as I am with Lord Bison, and that is a completely ass matchup that you just can't fucking win. So. Okay. Are the names there? Yeah, last week was really quick. Nisma didn't lose a single round in the whole tournament, so. So here we go. Well, I think you lost a few rounds. Ken's rolling with Ken. And Rutsa is using Boxer. Blender. Okay, that was kind of weird, but he got somehow whips. I don't know what happened there. Yeah, I mean, I'm surprised he got a charge move out at all. But, alright. I have to say, King, because I think he's going to lose. Yes, he has. Probably he's only got putting any time in. A few weeks ago, I was losing him. That's not going to happen now. I just don't like there you go, rushing ball. That's nice. But I just don't like these air tactics that Kenku is going for. When they build a lot of meter. Yeah, but they are kind of hard to block sometimes. But often they whip completely and... Yeah, I think it's more like it's really hard to anti-air if your opponent doesn't have like a dragon punch or something. Bison does have headbutt, but he seems to be jumping when he's not... When Bison's not crouching. I mean, Honda's not that. Boxer's not crouching. Well, nice air. Yeah, that was a really good air. Okay, fireballs, yep. Perfect move. Distance, too. Yeah, this is some nice spacing. Good back off challenge. A bit. See, because of that. Yeah. Wow, what was that? Probably missed input. That's really solid game right now from Kengu. Uh-oh, this could be it, yeah. Though. Walk under. No! What are you doing, dude? Come on. That's the reason you play Boxer, the throw loop. Wow. Okay, now, here now we go. Walk under, throw again. No, or stay there, whatever. Okay. I guess that's okay. You could have won there, but... If you don't want to take the win, that's okay for me. Yeah, I guess so. Genka knows how to do this. Yeah, I mean, the jump is a little weaker than the walk under, but... There we go. Yeah, there you go. Yeah, actually, Shady was the first player to beat a Honda here. Yeah, well, I think, how about that? How about that, for Shady? Well, yeah, I mean, that was that wasn't his mother. Yeah, I know. Yeah. I've beaten Freyon's Honda lots of times. It's not the same thing. Bad hit up there. Wow, nice air attack too. Yep. That was a ground attack. Oh, okay. Walk under, do nothing. The next level mix up. Okay, now you're in the blender. Crush up short into the throw. That's okay, hoping to close. Nice super. And now catches with the super mega. Nice super. I'm smelling another PO here. Me too. Definitely going for the throw there. Oh yeah. Walk under. Okay. Well. Okay, he's going for a melee rushing low down. That's better than nothing. Yeah. But he should definitely go for the walk under. Tick throw. It's really hard to deal with, so just do it. You can often win the whole round with that throw, so you should definitely overcome that every single time. Hank was using that neutral jump roundhouse again, which is pretty good. Yeah. Worked against me really well. Yeah, it did. I suppose this is a
happens when you come from SF5 to ST. Play to one ST. Yeah. That's a big shot. Oh no! No, well, so that's that chip though! That was a really good super. Yeah, it is. It's probably the best super in the game. Probably. What's Kopalin saying in the chat? First guy to be pointed with his name. Yeah, that's true, Shady. So it's 2-1 Kengu now. Round one, fight! It's the 2-0. Poking away with the dust punches. And now you're in the blender. Okay, Kengu just probably messes up this. Yeah, that's a good jab check though. Yeah, he should do something media if I get through. Where are you, handsome baby? It's so warm. For your information, it's quite nice here in Helsinki. Yeah, it's a nice minus one or so. Might even be plus, I don't know. Oh, please go for it again. And that's a wrap. Kengu takes it, 3-1. Next time, I hope Bruxa will be more ready with the pro loops and, you know, just... Oh, I was wrong. It's 3 degrees outside. Very luxury. Yeah, Kengu is playing against Shady now. Shady! To Kengu. Shady. I find a routine for Shady. I want Shady to play to SP body. Properly. You want Shady to get bodied? Okay. That's just so we're both biased here. He wants Shady to get bodied. I want Shady to win. Press 1 if you want Shady to be bodied. Don't press 2 press if you want There's Shady to win. There's 21 people here. You're maybe going to get three numbers there. Alright. Are they going for the lead? He's going in very hard. Yeah. Oh no. That should have been a mini dragon punch. That would have been definitely. The trade goes in Kengu's favor. Takes the first round. No. Yeah. How much is he on the trade? Okay, I respect that. I feel you, man. Whoa, nice dragon punch. Too many air attacks. But still, I don't like that Kengu is going for them constantly. Yep. Nothing you can do with that situation. Didn't even have super damage. You need a Hail Mary. You need something invincible, which Vega doesn't have. Which Lord Bison doesn't have outside of the super. Nice jump back immediately punch. Yep, good. Even though Shady hasn't played SD so much, he's experimenting on the fly and adapting. He's a good and strong overall player. He doesn't like these sort of. Nice. Yeah. Jumping immediately on his extra range. 2-1, be nice. That's another one. Wow, nice. Can you see how it goes? And follow up to him. Well, yeah, we go in this game, especially with a walk speed like Lord Bison's. Kono Vigo-sama.
Spring has completely dropped Chun-Li and is now rolling exclusively with 10. I don't know how I feel about training a better character than this one, but it's much easier to play. Chun requires a true character. He's fucking charge super. Nice basing from Shady. You see that? That was really good. Both players are just hitting that coin button between every round. Can't jump over the fireball. Difficult, really difficult situation for a Bison now. Oh, nice. Psycho catches. Whoa, what was that? Yeah, okay. Yeah, me too, it's hard. He's around on the ground for 2 frames, so it's... Wow. You're playing in a semi. You feel so stupid when you eat that. I'm dragging myself catches. For a whole round. Right, I was expecting another dragon punch there. Difficult, but manageable. Wow, nice. Shady takes the second game. And we have a small fist pump going on here. Yeah, he's doing so. So what is 2-1 or 2-0? 1-1. 1-1? I'm just concentrating on the match. I can't keep up with the numbers. Players will tell us. Third touch will beat him clean. I have to say that Bison's jumping normals are just too small. They're very good. Next, oh, he's in the corner, this is bad! That barely hurt, that's good. That hangs in the balance. Now Kenko is going for those air touches again. Lots of things here. Wow. And here we are again. Just have to have a little bit of patience and then catch it with a cycle or something. Or beat it clean with jumping heavy kick. Kenko saying foot teeth. Genku is saying footsies, I'm saying air tatsus. Yeah. Air footsies, man. It's 2-2, okay, last game. We're going the distance here. Oh, Shady. I'm smelling another air tatsu. Okay, good, welcome, bro. Nice, and the DB trades. This is not the old Ken, so... Yeah, this is not old Ken. I think they're equally invincible. Ken is much better. You have to time it really well. Yeah. Beat those jumping normals, please. You see too many air tattoos. Just way too many. Oh no! Standing light kick, Empire. I like that. Oh! We're going to the last round. It's Shady, didn't block the jumping. Yeah, it's pretty hard though. It doesn't have like dedicated anti or normal or anything like that. Basically, this could like, be jump in the air and challenge. Depending what happens now. Oh, there we go. That was clutch. Very close. But pretty good stuff from Shady though. That was his first tournament and he's in our fourth position. So that was not bad. He was constantly adapting even though he hasn't played the game. Next, okay. Now let it's your buddy. Turn. Now it's Pete's turn to get his revenge from last week. Ryan. I don't know actually what happened with it, with that match of mine. I just kind of freaked out after 2-0.
Yeah, I think too many jumps in the last game. Just what? Way too many jumps in the last game. Yeah, yeah, well. But you kind of sense that Shady wasn't anti-air. What? You sense that Shady was not doing anti-air properly, yeah. So you just kept jumping. Yeah, yeah, yeah. Well, Bison's anti-airs aren't that good either, so, you know, even if he could... I mean, even if he could, he'd have to do, like, he'd have to do, like, an air-to-air, because his ground anti-airs aren't that good. But now we have Now we have the winner's finals, Nisma going against Dynamite Pete. Where's Repeat Nisma? From last week. Where's Nisma, though? Nisma is there playing GG. Yes. Last week it was pretty free. Yeah. Pete didn't have any answer against his Honda, but let's hope we can see some adaptation here. Maybe a character change. I think Pete tried to roll with Ryu in the grand final set, but to no avail. Well, he tried. Actually, he tried. That was in the winner's set, because he tried to play old Sagat and Ryu. Okay. And then he just said fuck it. Then he just said fuck it in the grand finals, and it was 3-0 for the winner's final and 3-0 for the... I like this pick though, old Ryu. Yeah. Honda against old Ryu. Okay, so... Here we go. Starting with... The classic start. Yeah. Sweep. Doskoi. Good challenge in the air with the jumping radio kick. This one is... Throw? I was just going to just say he's patient, but he jumped in. Oh, tried to go for head, but now he got it. Nisma is good at catching people jumping back with the headbutt. Still, anyone's drowned here? I have to be really patient with you now. You have to spit. The RTO hits. Just be patient. Yeah, yeah. Just wait for the jump in and beat you. There again with the headbutt. Nice. And needs the overhead, but somehow still eats the RTO. I don't know what happened. Oh, sweet. Neither had to. Okay, he's not letting Nisma jump that easily, but luckily he wins it though. It was trying to. I think it was trying to walk in for an Ocho. Oicho, yeah. He didn't get much out of it. Okay, finally DPing those. That's pretty important. Okay. Oh, that's nice. Now we're in neutral again. Trying to bait the champion. And Oicho. Then doesn't DP. Oh no, and it's a dizzy. Oh, that's... Not able to mash out inside. Oh no! But still. Don't block those. Actually, he could have. I think he could have DP'd between the headbutts. Yeah, it's really hard to. It's hard, but that's an option. But he's doing far better today than he did the last week. Okay, hugs. Pete is using neutral attacks a lot more now than last week, so that's good. Good Hirokatsu. Difficult situation for Nisma. Gets the free jump in. Nice. Nisma has super. I think Nisma also tried to do a super there. Oh, good reversal throw. Yeah. I think... Okay, Nisma was surely going for an Oicho. Okay, slaps. What the fuck kind of jump catches that? Catches him with the solo jump, his stuff is nice. Ocho. Okay. No setups for you. Meaty super. Not doing much about it. Oh wow, I think it was just trying to roll up Ocho. Yeah. Oh, roll up 12. Really good with those. But now already a dizzy. Oh, try to go for DP, got a crouching PS.
Just good. Yeah. Okay, so it's 2-0 for Nisma. I mean, Pete hasn't won yet, but he won any matches yet. But he's doing far better than last time, where it was absolutely just, yeah. That's still 2-0. So yeah. I mean, we're trying to get props, but it's pretty difficult. Oh, nice DP. Beats the headbutt. Nice touch. Yep. Much better now. Yeah, yeah. Again. Reversal throw. Hits him with the meaty overhead, but somehow he's not able to connect into sleep, and we have curses here. Yeah, yeah. Well, you know, starting with you can, it's a good game. You can you can do a reversal Oicho, and it's a good move. Okay. Don't do much. That's a wrap. Didn't get a DP out, and he's dead. Okay, so Nisma takes 3-0, and he's going to be going against Pete. Pete is going against Kenku. Okay, so it's time for losers finals, and we got Kenku versus Pete. So it's gonna be, I guess it's gonna be Ken versus. Yeah, definitely it's going to be Ken versus Bison. Yeah. Rolling with Lord Bison, and everyone is feeling a bit deflated though. Nisma is looking to win his third weekly in a row. I'm not. I'm just looking at the glorious Honda. I'm not feeling it. I'm not feeling the Honda win again. I'm not feeling the Ochios, and I'm not feeling the headbutts, and I'm definitely not feeling the butt splashes, but let's see what we have here. Well, good tattoo. Yeah. I didn't do a single Oicho against you, so yeah, there's that. Yeah, I know, but you were playing with old Honda. So I don't know what was that, what that was all about. It's not actually a joke character, he's good. Anyway, Kenku starting off strong with his Ken, but now this round is... Okay, finally, just needed one hit, and it's looking far better for him now. Yeah. We're gonna... Okay, and it's going to be good for Pete here, and there we go. Okay, so it's 1-1 draws, and let's see how it goes. All matches are best of 5. Yeah. Double jump, medium punch, Bison settings, ST. I tried to go for a fireball, I guess. I don't think you want to have it. Okay, that's a good meaty super. Yeah, not much you can do about that. Especially with new Ken. Yeah. No fully invincible DP, so you're probably going to trade or lose whatever you do at that situation. Second match. Okay, so second match, and let's see. Start with a knee. That's one thing we are gonna see a lot in this matchup. Lots of throwing. Yeah. Less from Kenku, because he wants to keep Bison away, but still he's gonna use that knee bash for all it's worth. Ooh, that's a really good nice block on Katsu. Yeah. Kenku is taking the throws, but still eating some damage. Kenku's got his super down on deck. Well, okay, doesn't need it. Probably a trip card. Approaching medium to the... Walk forward. Have something medium punches. Okay,
can get something out the corner, get some pressure of his own, but gets reversal thrown. And that's it. But okay. Nice takes from Kengu, yeah. But you have to eat the damage. Tried to go for the knee bash, but got a kick instead. So I still think too many retouches from Kengu, but that's fine. He likes it a bit too much, but I don't think many have done. Like, I don't think anyone has done much about it except Pete, of course. But 1-1. 1-1. No, 1-1, 2-1, 2-0, 2-0, 2-0. Oh, 2, not again, yeah, sorry. I'm messing my all the games here. Of course, but oh, yeah, Pete is the one who dropped, who... 2-0, Pete is about to take this one clean. Yeah, Pete is the one who kicked Kengu in loser, so... That's right. But not a real punish there. Let's see. Okay, we have Kengu's got a super. Doesn't need it though. Oh! Okay, that's. Not much you can do about that. Yeah, Bison did that. Bison didn't even have super, so. Couldn't do much. Pulling away, the throw. So, okay, gets out of the corner. Now Beat is in the corner. Best throw, yeah. This could be it, but nice reversal throw. Match point for Pete. Then he can go on to play against Misma again. Hopefully with better success. But let's not count Kengu completely out there. I'm not cheating. Just what's too many. What is that? Like, I don't get but it. But the thing is, he just gave up. Like, I mean, it's not like he had a lot of life. Yeah, there we go. Like, he got the knee bash, and then he just did the air touch away, and that would have been fine if he had the advantage, but he didn't. So he didn't continue the pressure at all. Yeah, just gave it away. Yeah, could have done like, well, meaty fireball. So yeah. Nisma has speed again. One set to go. Yeah. We're probably gonna see Ryu versus Honda. Yeah. We're not gonna see Vega. No. We're just hope that Pete can take one game. No, we're not gonna see Bison, I think. Okay, twice. Nice evening again in Helsinki locals. Lots of good matches. We played a single elimination SF5, a Guilty Gear team tournament. Those were not streamed, but here we go, grand finals. Miss my against Pete. And Miss my is jumping a whole bunch. Well. And that's so much death. He also had super. He could have done super either, but it's all the same anyways. He got the kill. So okay. It's standing like nice counter to and again. I do like how much Oicho does stun. That's it. Okay, so that's match one. Feels bad. Yeah. And the fun thing is, of course, when you're punishing with that Oicho, you can just wait for the whole duration of the DP to do. With your down back, and then press the button. Zero frame, so it's cool. Yeah, and try to go for the Oicho, didn't get it.
Somehow the Earth has loses. Okay, punishes with a headbutt. Hits a sweep. And he gets a super. Doesn't do much, but... Yeah. Whoa, nice! Yeah. I don't know what... This time goes for a DP instead of a light hit. Alice? Really patient gameplay from Deep now, but now it's just DP, command throw. And another DP. Yeah. Why? That's... It is painful. It's like 80%. Pretty much, yeah, 80%. You eat two of those and you're dizzy. Well, you ate one and a headbutt, and then you're dizzy, and then you eat another one, and then you eat a second Oicha, and that's 8%. Bad fireball. And, okay, this way's at the corner, so it, okay, he gets out of the corner because he was mashing, punches. Don't give up the space so easily, I don't like that, yeah, okay? No, this one can just hang around. There's not much. Okay, that's not good. Oh no, missing hot. That was a fireball and missing hot. Really unfortunate. So it's this is grand finals, yeah. Yeah, this is grand finals and it's 2-0 for it. 2-0 for each one. So it's looking like we are having another Honda blowout. Nothing new in Helsinki. Well, kinda is, like, that was a really good DP. Then it's the throw though. I'm going to enjoy this Honda for so much. Real time DPs now. Okay, he's good. Honda's good super anger, though, so that's... Oh, that's nice. That's good. Okay. Good, he gets out of the corner, it's not too bad. Ooh. Ah, the throw, that was great. Well, he was waiting for the DP, that's why he got the throw in first place, because this one was waiting for DP, otherwise, if DP had hit, then he would have died. He's looking better for Pete, take this one game. Yeah. Redeem yourself. Don't let him do the double jump, that's pretty good, and that's and it. And there we go, Pete takes the game! 2-1. 2-1. That's a start. Gives you some confidence. Nisma even said, if you lose now, yeah, you take some confidence from that one win. That's good. Nisma said he had an old Ken now, and he was complaining last time he couldn't get used because he never lost a game. Now he could have used his old Ken. Oh, nice roll. That was actually hugs. Situation. Bad throws into. I was thinking he would go. I think I'm seeing is that this one is missing Oicho. Oicho plays there, okay. Slightly. Oh no, the headbutt just hits. Yeah, headbutt. Don't know what he was doing there, but this is tournament. Tournament round for Nisma. It's the Erkatsu. The double champion. It was interesting to touch it just here. It was a cross-up, really weird. Now Pete has the advantage. Yeah, don't give up any space. Ooh, that was interesting. Nice. Okay, so Pete isn't giving up so easily. Still a and tournament point for Nisma, but Pete has a chance. Good old Pete. As we know, Pete actually kind of has to win 6 matches instead of... easy, but that's a good headbutt. Oh! Doesn't want to deal with the mix-up. And another double jump. Have to be ready for those double jumps from Nisma. Maybe super overhead hit. Oh, nice! It's 2-2. Well done! We are seeing some signs of life here. Don't jinx it. No old Ken. Still. Yep. 2-2. This is either for the tournament win or for the bracket reset. Good reversal throw.
for the throw, but Nitma was ready with the headbutt. What Honda is saying during his headbutt, by the way, is Dos Foy. Yeah, there's a space there for the Ocho. Ocho. But Honda is super. Nitma can just hang around. He doesn't have to do much here. Oh no, you had to be ready for the jump in. Yeah. But he wasn't. And again, tournament round for Nitma. But this has been much more evenly fought than last week. Yeah. Ooh, good hand. Good anti, yeah. Good Otatsu. Zoning with the fireballs. The double jump, the triple jump. Beat was ready for the third one. Ooh, oh no, this is dangerous. This could be it. Wow! He went for it. And Pete was ready with the super. Okay, so. Bracket reset. Yeah, bracket reset or tournament win. Oh no, the jump in. Oh yeah, it's not. I was ahead of myself. Yeah. And now it's looking like. Well done, Pete. Match hangs in the balance. Let's reset this. Do this. Oh no, the double jump again. Try to go for the Ocho. Got so many double jumps. Ooh, good anti-air there. Oh no, headbutt. The meaty headbutt, why? Okay. Why? So but okay, well done by Nitma. 3-2 yeah. Takes the tournament. 3 weeks in a row. That could have been a bracket reset. Yeah. Had he been a little bit more patient. In that last knockdown, but the headbutt catches and Nitma takes it 3-2. Good games though, good games from Pete. That yeah. was not free by any stretch of the imagination, and next week it'll be closer, I bet, even closer. So, SF5 taken by who? Who? Okay. Yeah, yours truly, Dr. Gulak. How many games did I lose? Let's see. It seems I lost. How many is that, Brian? How many games did I lose in SF5? Don't. Wait, should we check the super turbo bracket? I don't know. Did you I don't remember. Did I play in ST? Oh, I did. I won the first game 3-0. For some reason, I can't see how the rest of the matches went. Well, anyway. You must. that's not family friendly, handsome baby. That's not a family friendly post, but I'll leave it at that. The correct time is of course Honda. Always Honda. Good games though, guys. Always pick Honda. Next week we'll have some more ST action and SF5 action as well. Hopefully we'll have some Guilty Gear one-on-one brackets also for you guys. We'll see. Tonight has been fun, even though Honda took it, fresh and clean. Well, next time it's going to be old Honda instead of new one. Oh, new is Honda. It? Yeah, of course it is. Anyway, we're pretty much done here. Yeah, we still have like 15 minutes for casuals. I don't know. Yeah. Shady is playing against Finku over their Nekali Ibuki matchup. I think I'm going to join in on the fun and. I'm gonna check the. What's happening? We'll see you guys next week. Yeah. Same Bread Factory time, same Bread Factory channel. Yeah. Same Dr. Gulak and Fryon. Yeah. We wish you well, guys. Sayonara. Sayonara. Bye-bye, guys.